Tervetuloa Joka Iikan tarinat podcastin pariin. Tässä podcast-sarjassa ääneen pääsee pienet kulttuurikohteet Oulujärven eteläpuolelta. Tutuksi tulee paikallishistorian erikoisuudet ja kiinnostavat paikat meidän kyliltä. Astu meidän kanssa tarinapolulle. Tässä jaksossa me päästään vierailemaan Vuolijoen näyttämötaideyhdistyksen luona. Me saatiin haastateltaviksi Tiina ja Aki, jotka on jo monta vuotta tehnyt kesäteatteria Vuolijoella. He kertoo esimerkiksi siitä, mitä kaikkea täytyy tapahtua ennen kuin näytelmäkäsikirjoitus päätyy yleisön nähtäville kesäteatterin lavalle ja miksi kannattaa ehdottomasti tulla katsomaan kesäteatteria. Ja selviää kans, mitä ihmettä Saab ja Kananuketit on viime kesinä tehnyt lavalla. Lähdetään tutustumaan. Me ollaan täällä Vuolijoen kesäteatterin takahuoneessa, kulisseissa. Miksi te kutsutte tätä paikkaa? No tämä on meidän Hylykylähän on tämä talon nimi, niin Hylykylästä me aina puhutaan. Lämpiöhän tämä käytännössä on. Eli minä olen Tiina, yhdistyksen sihteeri ja rahastonhoitaja. Ja minä olen Aki, yhdistyksen puheenjohtaja tällä hetkellä. Eli me päästään suoraan tänne Vuolijoen näyttämötaideyhdistyksen ytimeen. Kertoisitteko, mikä on Vuolijoen näyttämötaideyhdistys ja mikä on Vuolijoen kesäteatteri? No, Vuolijoen näyttämötaideyhdistyshän on vuonna 1981 perustettu harrastajateatteri. Ja toimintahan on alkanut jo 79 tuolla kirkon kylällä, eli siellä on ulkoteatteria ollut ja sitten myöskin Vartiolassa on sisänäytöksiä ollut alun perin siellä. Ja vuonna 1985 on sitten tultu tähän Pentinpurolle ja sitten on rakennettu tähän tämä lämpiötalo meille. Ja tämähän on ihan talakovoimin tehty ja kaikki purkutavarat hommattu tänne, että mahdollisimman pienellä budjetilla silloin on tehty. Joo, tämä on tosi persoonallisen näköinen paikka, kun tuli tänne sisälle, niin täällä on tarpeistoa ja sisustusta ja kaikkia mahdollista esillä täällä. Täällä sitä oikeastaan niin kuin ympäri vuodenhan me täällä jonkunnäköistä aina toimintaa, mutta ainahan se sitä kesää kohti tunnelma tiivistyy ja kerrat aina lissiintyy, mitä täällä touhutaan. Että keskitalvella saattaa olla vähän hiljaisempaa, mutta sitten kevät kun alkaa, niin kuin viime keväällä, niin mehän veettiin pääsääntöisesti, niin kaikki reenit veettiin sitten täällä. Ja alunperinhän meillä on ollut niin kuin tuo katsomo toisinpäin. Tämä on niin kuin ollut tämä meidän pihapiiri on ollut se näyttämö. Okei. Ja tuossa ovat tosissaan olleet, mutta nyt en muista sitä, että minä vuonna katsomo on käännetty toisinpäin, että se on tuohon sivuun tullut meille tuo näyttämö ja sitten jäänyt nämä kahvio- ja muut tilat omakseen tähän sivuun. Joo, tässä välissä kyllä pakko kysyä nyt, kun tänne kävelee sisälle tänne teatterialueelle, niin täällä on tosi paljon kiinnostavan näköisiä rakennuksia. Miten tänne on päätynyt tämmöisiä mielenkiintoisia persoonallisia rakennelmia joka puolelle? No tietysti nyt on viime vuosina yritetty kehittää meillä, että lipunmyyntikojua on uutta tehty, vesivessat on meillä olemassaan ihan, että ne on kehitetty tuohon. Ja sitten noita muita varastorakennuksia on tuonne tehty. Pikkuhiljaa yritetään talakovoimin kehittää aluetta. Kuinka kauan te olette ollut mukana tässä näyttämötaideyhdistyksessä? Minä olen tullut mukaan 2001 konsulttiin silloin näyttelemään. Ja sitten muutama välivuosi oli, kun olin toisella paikkakunnalla, niin että en ollut mukana. Mutta nyt on sitten ollut pitemmän aikaa sihteerinä varmaan jonkun 10 vuotta tähän pallaan. Ja sitä ennen olin kanssa jo pienen pätkän. No minä olen varmaan ollut sitten jonkun, mitähän mä nyt valehtelisin, 6 vuotta. Olen löytänyt uuden harrastuksen niin sanotusti. Eli olitte nyt tässä tämän kesän näytelmässä molemmat näyttelijöinä. Mikä täällä pyöri nyt tänä kesänä? Tänä vuonnahan meillä oli tämä Mike Jemanin käsikirjoittama Onnen numerot. Jahdattiin mummon lottokuponkia ja mummo onnen numeroita sitten. Joo, me saatiinkin mummon vieraaksi tähän meidän podcastin kesäpäiväjaksoon. Satuttiin törmäämään mummon ja Sipeen, eli kahteen näistä näytelmän roolihahmoista tuolla kesäpäivätapahtuman aikana. Ketä teidän roolihahmot tässä näytelmässä oli? Minä olin mummon tytär Jaana, eli perheen äiti. Ja minä olin sitten Reijon ja Jaanan poika Teemu. Iso kokoinen sellainen, jollekka Pringles ja ruoka maistui hyvin, niin hän oli siinä sitten ristitulessa vähän suuntaan jos toisenkin. Minkälainen prosessi se on, että päästään käsikirjoituksesta valmiiseen kesäteatterinäytäntöön? Mitä kaikkea siinä täytyy tapahtua välissä? No ensinnäkin se, että löydetään se teksti, mitä lähdetään tekemään, niin käytännössähän se alkaa tässä nytten
Yleensä aina näytöskaupan jälkeen vähän aikaa huokastaan ja sitten koko ajan ruvetaan kahtelemaankin tekstejä. Vähän eri teattereiden kotisivujakin tulee selailtua ja missä käydään aina kahtelemassa teattereita, niin porukalla sitten aina vähän nimiä ylös siitä ja ehdotellaan, että mikä olisi ja ruvetaan niitä tekstejä lukemaan. Ja luetaan yksinä ja luetaan porukalla niitä. Ja yleensä sitten muutama teksti on se, mitkä on ne viimeisissä vaiheissa. Siinä ruvetaan sitten vielä luettaa, että mikä se näistä on. Ja sitten se, että se saadaan se teksti siinä, riippuu paljon minkä verran on näyttelijöitä matkassa. Että koko ajan yritetään rekrytä meille lisää harrastajia, mutta totta kai kyllähän tämä sittoo. Et oikeastaan voipi sanoa tietysti meillä tämä on nyt, kun molemmat ollaan tässä toiminnassa mukana, niin tämähän on tämmöinen elämäntapa jo sitten olla tässä teatterissa matkassa, että tämä on meidän elämässä ympärivuotisesti. Mutta harjoituskausi tietysti sittohan se ja näytöskausi sitten, mutta antaa sitten myöskin paljon. Mutta siinä vaiheessa tosissaan, kun saadaan se teksti päätettyä, mikä se on, ohjaaja yleensä sitten myöskin tekee siinä vaiheessa jo muutoksia siihen, tarvitaanko jotain muutella, lyhennetäänkö vähän sen. Ollaan yhteydessä myöskin sitten tekijäoikeuksien vuoksi sitten, kuka valvoo tekijäoikeuksia, ne ja esitysluvat. Ja jos miten paljon muokkaillaan tekstiä, niin siihen myöskin sitten se lupa, että mitä saadaan tekstille tehdä. Ja sittenhän se alkaa se tekstin lukeminen. Yleensä aloitetaan sillä, että luetaan porukalla tekstiä, että saadaan vähän sen, päästään kunnolla jyvälle siinä, mitä tässä tapahtuu, mikä on kenenkin roolihahmo ja myöskin sitten, että minkälainen se roolihahmo on, pääsee siihen sisälle. Ja sittenhän se alkaa se repliikkien opettelu. Sitä sitten luetaan iltalukemisena ja aamulukemisena tekstiä, että se lähtee sujumaan. Ja yleensä sitten kohtauksia harjoitellaan pienemmällä porukalla, että sitten ei ole kaikki, vaan ne, ketä siinä kohtauksessa kuuluu, niin käydään niitä sitten kunnolla läpi, että se jääpi se teksti paremmin mieleen. Ja sittenhän se pikkuhiljaa rupeaa niin kuin tulemaan se toiminta siihen sitten matkaan, kun saadaan sitä tekstiä haltuun sitten siinä ja sitten kun rupeaa osittain ulkonakkikelit sallimaan keväällä ja näin poispäin, niin kyllä siellä ihan tuolla lumihangessa ja keväinen aurinko kun paistaa tuohon sitten, niin on ruvettu ihan sitten ulkona vetämään niitä juttuja, että tulee niitä liikkeitä ja kaikkia. Ja sitten kun se vaan mennään niin kuin sinne kesää kohti enemmälti, niin sitten kun ruvetaan saamaan tarpeistoa sinne sitten on sohvaa ja on kaikkia muita elementtejä sitten siinä, niin siinä se niin kuin rupeaa jalostumaan sitten askelmerkit niin sanotusti kohilleen. Tietää, että missä piti olla ja milloin piti olla ja mitä piti vielä puhua päälle. Kyllä. Ja sitten se tietysti on se haastavaa, että kun ollaan ulkona, niin sitten pitää sitä äänenkäyttöä opetella siihen, että se kantaa se ääni sitten tuonne myöskin takariviin asti. Okei, miten te harjoittelette äänenkäyttöä? No kyllä siellä vaan pitää puhua tuolla lavalla ja on meillä tietysti sitten myöskin välillä ihan vetää äänenkäyttöön harjoituksia sitten ohjaaja pitää, että avataan ääntä ja voitteko antaa esimerkkejä, minkä tyyppisiä harjoituksia? Ei nyt tarvitse alkaa sitä harjoitusta vetämään, mutta siis on tämmöisiä kaiken maailman runorimpsujakin on rallateltu tuolla ja kaikkea palleankäyttöharjoituksia. Ja niin ne on nämä ammattilaiset, jotka harjoittelee. Mä oon niin laiska yleensäkin noiden tekstiä ja noidenkin, että ei taho oikein tulla edes kotona niitä luettua niitä tekstejä, että se on sitten vähän niin kuin tuossa lautteella sitten, että se on semmoiseen lihasmuistiin menneen niin sanotusti, että kun aikansa tehdään toistoja, niin ainakin itsellä niin se rupeaa menemään sitten tuonne. Ja sitä kun on syntynyt tämmöisenä kohtuu hiljaisena, niin ääni on toistaiseksi riittänyt. Joo, katsotaan miten me joutaa sitten podcastista laskemaan vähän sun äänenvoimakkuutta. Että minä voitte laittaa volyymit minimiin sitten. Niin Joo. Ja siinähän se sitten pikkuhiljaa näytelmä muovautuu. Taustalla tietysti sitten markkinointihan pitää aloittaa myöskin hyvissä ajoin, että kyllähän se alkuvuodesta pitää ryhmämyynnit saada käyntiin ja tietysti jo sitä tietoa leviämään, että milloin meillä on mitäkin täällä tulossa. Minkälainen tiimi teille on yhdistyksessä sen näyttelijäporukan lisäksi? Mitä kaikkia rooleja sieltä taustatöistä löytyy? Mitkä on tärkeitä, että se näytelmä saadaan esityskuntoon? No, tällä hetkellä tietysti aika paljon me tehdään niin kuin sillä omalla porukalla siinä, ketä meitä on matkassa, niin hommataan tarpeistoa, että jokainen vähän kahtelee, mitä tarvitsee. Että tietysti meilläkin on paljon tavaraa täällä, ja mitä löytyy meidän omista tarpeistoista, että meillä on tarpeistohoitaja on. Ja lisäksi sitten kierrellään ja katsellaan kirppareilta ja omista varastoista, onko jotain semmoista, mitä tarvitaan.
nyt meillä on myöskin sitten markkinoinnissa ollut henkilö, joka on tehnyt kaikki käsiohjelmat ja julisteet ja lehtimainokset ja kaikki muut. Se on kyllä helpottanut huomattavasti, kun saa vaan aina laittaa viestiä, että hei, nyt minä tarvitsin tämmöistä mainosta, niin se tulee sieltä kohta, että tässä on, niin se auttaa huomattavasti. Joo, ja sosiaalisessa mediassa teillä ainakin harjoituskauen edetessä on ollut postauksia. Sieltä on nähnyt kyllä, kun olette toppatakki päällä ollut siellä harjoituksissa, niin on ollut mukavaa vähän jännätä, että minkälainen näytelmä tänä vuonna on tulossa. Ja miten nuo kulissit sitten? Tänä vuonna tehtiin ihan talakoo porukalla, omalla väellä nämä. Että yleensä meillä on aiemmin aina ollut lavastaja, mutta tänä vuonna ajateltiin sitten, että no kokeillaan, että meillä on tämän vuoden Reijo on timpuri, niin hän sitten rakenteli tuossa. Ja hän oli ihan oikeissa töissä, eikä valetöissä niin kuin tässä näytelmässä. Kyllä, hän oli myöskin ihan oikeissa töissä tässä, että kävi tekemässä. Ja vuoron perään aina jokainen sitten, jotta kävi tekemässä, että saadaan. Että oikeastaan tämä vuoden lavasteet nyt oli semmoista, että pienillä muutoksilla mentiin. Joo, ja sitähän sitä niin kuin pitää ajatella, kun tämmöinen kuitenkin pieni yhdistys on, että myös sitä vähän niin kuin sitä taloudellista puolta sitten siinä, että ei ole oikein varaa sitten tuhansia tai kymmeniä tuhansia euroja niin laittaa johonkin lavastuksiin ja tämmöisiin, tai ylipäätään kun hankitaan materiaalia, että kyllä se on aina mietittävä sitä, että koska koskaan ei sitten niin kuin esimerkiksi sitä kesästä ei tiedä, että minkälainen se on esimerkiksi, me ollaan säitten armolla, niin kuin tässäkin nyt nähtiin sitten ensimmäiset näytökset, niin oli aika sateisia ja keli oli huono, niin ei se myöskään se ihminen ei tule sitten katsomaan, että sitten parani loppunäytöksiä kohti sitten meidän katsojamäärät ja sen suhteen. Ja sinänsä mehän muutama vuosi sitten investointiin tuohon meidän näyttämöön, eli meillä on elementit, on nuo kulissit tuossa, että niitä on helppo sitten liikutella ja vähän muokkailla, että jos haluaa erilaisia tehdä, niin ei tarvitse enää purkaa aina syksyllä kaikki pois ja sitten aloittaa keväällä alustava näppärä. Joo, mä katson kiinnostuksella teidän yläkertaa, miten se toimii. Eli teillä on siis siinä edellisessä näytelmässä oli esityksessä yläkerta, mihin näyttelijät meni portaita ja sitten ne putkahti tuolta muualta pois. Kyllä, eli meillä näyttämön puolelle tehtiin portaat, mitä pitkin päästiin nousemaan tuonne ylös ja meillä itse asiassa oli vanhois, en muista nyt minähän, tuossa Puhtaana kätteen oli meillä muutama vuosi sitten oli kanssa yläkerta, niin meillä oli taustapuolella valmiina siellä jo toiset portaat, vaan tehtiin uusi taso sinne ja ovi sitten tuonne ylös. Joo, niin näyttelijät pääsee kulkemaan siellä. Kyllä. Oliko teillä yksi vuosi oikea autokin täällä lavalla? Viime vuonnahan oli itse asiassa 2 autolla. 2 autolla ajettiin viime kesänä. Siellä oli 99 Saappi oli ja sitten oli 100 Audi oli. No nekin oli, meidän perheeltä oli sattumoisin, kun noita autoharrastajiakin ollaan. Niin haluttiin sitten, että vähän tulee tämmöistä toisenlaistakin liikkuvuutta sitten. Ja kun tämä meidän näyttämö mahdollistaa sen, että sitä pystytään autolla ja näillä ajamaan läpi sitten tossa. Niin. Ja on varmaan aikaisemmissakin on jotain. On ollut autoja ja pyöriä ja onkohan ollut mopojakin. Että totta kai aina vähän haluaa sitten sitä erilaista, että ei aina olisi joka kesä sitä samaa. Joo. Aina vähän jotain muuta elementtiä sinne sitten. Jep. Tässä kerroitte ennen kuin äänitystä aloitettiin, että näistä rekvisiitoista vielä, niin mikä on ollut kiinnostavimpia rekvisiittoja, mitä teillä on ollut tässä teidän uran aikana? Meillähän on alkuajosta lähtien pitkään oli Simula Erkki meillä lavastajana. Ja Erkin lavasteethan oli kyllä, siellä oli semmoisia mielenkiintoisia yksityiskohtia. Meillähän edelleen on Erkin tekemä Niskavuoren talo on tuossa meidän kahvion päässä, mikä saa sitten tänäkin kesänä, siitä on useamman katsojan kanssa keskusteltu, mistä se on. Se on ihan meidän näitä lavasteita. Ja Aki kertoi, että siellä oli oikeita nugetteja nähtiin lavalla. Kyllä. Kaikki mitä Teemu söi, niin se oli oikeita ruokaa. Ne aina valmisteltiin siihen malliin, että ne pystyttiin sitten syömään niin silloin samana päivänä siinä. Kyllä siinä monta asiaa on, ja tänne kun keskimäärin se 2 tuntia aikaisemmin, aina me tultiin, jopa 3 tuntia aikaisemmin, niin tultiin sitten valmistelemaan näitä juttuja tänne. Se on kuitenkin lipunmyynti, kun auki ja tuntia ennen tuossa, niin ihmisiä rupeaa jo virtaamaan sitten alueelle, niin kyllä silloin pitää jo olla meillä täällä paikat kohilla, että ei tarvitse kuin jotain pikkuviilauksia, mitä täällä taustalla pystytään tekemään, että hirveästi ei sitten enää tuonne mennä niin sanotusti yleisön sekaan näitä juttuja tekemään. Paikat kondikseen ja lihapirkat ottelemaan syöjäänsä sinne tuonne taustalle. Niin ja sitten varttia vaille kuuluu aina joku tällainen yhteisenkin huuto. Mikä se on tämä ääni, mikä sieltä kuuluu? Eli se on aina tämmöinen niin kuin tsemppihuuto. Ennen kuin lähdetään valmistautumaan lavalle, niin se on sitten aina joka kesälle semmoinen oma
yleensä siihen näytelmään liittyvä. Okei, mikä se tänä vuonna oli? Kun mä kuulin sen huudon, mutta mä en erottanut sanoja tuolta katsomusta. Tänä vuonna oli Mennään ostamaan leipää, kun mummo oli menossa leivän ostoon. Mummo oli joka aktiivinen välissä. leivän ostossa, niin siitähän se sitten, meillä tuli sitten se meidän tsemppilauselma tuonne. Ja leipäkin kuulemma oli oikeita. Leipä oli oikeeta. Liekkö hevosille mennyt sitten nämä Hyvin kuivatut hyvin leivät. kuivatut leivät tuossa, että ruisleipää oli muutama pussukka tuossa. Kyllä. Mikä on ollut teidän näyttelijäuran lempirooli? Te olette kerennyt monessa kesänäytelmässä olla, niin mikä on ollut semmoinen, mikä on jäänyt kaikkein eniten mieleen? Ehkä se varmaan itsellä on toi visamuikku. Ensi kosketus. Ensi kosketus tuohon näyttelemiseen, niin kyllä se varmaan se visamuikku. Mikäs työtön alivuokralainen se nyt olikaan, jos nyt en kovin väärin muista. Niin. Tietyllä tavalla varmaan mulla oli tämä kesä aika lailla erilainen, että Jaana oli aika aktiivinen ja monessa mukana, että siinä mielessä tämä kesä oli semmoinen erilainen kesä itselle. On ollut niitäkin kesiä, että on ollut monta roolia, että on ollut pienempiä rooleja, että on ollut useammassa, että se on taas sitten ollut semmoinen aktiivinen muistaminen aina, että missä pitää olla ja mitkä vaatteet päällä menossa, että mikä rooli on ollut, että on ollut hevosen takapäätä ja poliisia ja emäntää siinä samassa näytelmässä, mutta ehkä tietyllä tavalla on tämä. Tietysti sieltä alkuajolta on Niskavuoren Heta oli silloin semmoinen, missä olin matkassa ja Alliina siinä näyttelin. Niin se oli taas semmoinen koskettava näytelmä ja koskettava rooli, että se on kyllä jäänyt myös sieltä niin kuin mieleen. Onko teillä tullut vuosien mittaan jotakin yllättäviä tai hurjia tilanteita vastaan? Ainakin kesänäytelmissä tuntuu sattuvia tapahtuvan, mutta onko tullut jotakin käsikirjoittamatonta vastaan? No tietystihän se aina on, että kun vielä harrastajia ollaan, niin aina se, että muistaako varmasti nyt kaikki repliikkinsä oikein. Se on oikeastaan niin kuin sekin semmoinen tämän kesäteatterin suola on, että kun et voi ikinä tietää, että mitä se toinen sanoo ja sinun pitää siihen osata vastata. Että kyllähän meillä varmaan jokainen näytös tänäkin vuonna niin oli erilaisia. Mutta yleisöhän sitä ei huomaa sitten, että itsehän se siellä huomata, että hei nyt ne meni muuten näin ja nyt tehtiin tämmöistä ja nyt tehtiin tämmöistä. Mutta onhan totta kai se, että kun on kuuma, lavallahan hyvin äkkiä siellä on 45 astetta lämmintä, kun aurinko paistaa, niin on meillä sitten ollut, että päivänäytöksessä on tullut sairaskohtausta siinä, että sitten iltanäytökseen on pitänyt saada sijaisnäyttelijää siinä, että siinä väliajalla parissa tunnissa on askelmerkit laitettu kohdalle ja näytelmän aikana sitten talutettu sijaisnäyttelijä, että nyt meidän pitää olla täällä ja nyt meidän pitää olla täällä, että totta kai kyllähän sitä sattuu ja tapahtuu. Joo, ja meillähän ei niin kuin varsinaista kuiskaajaa silleen ole, että meillähän tuolla toinen toisiamme, niin me autetaan sitten kun me tuolla lavalla ollaan, että jos siellä joku repliikki on, että milläkä pitää lähteä liikenteeseen, että jos siellä vaan silmät pyörii vastanäyttelijällä, niin se on jo sen merkki sitten, että hei, nyt tää ei muuten lähde. Et sieltä sitten kaveri antaa, ei se tarvitse kun sen alun, niin se lähtee sitten siitä. Ja jos se ollaan ihan jonnekin hakoteille ollaan menossa, niin se vaan pitää siinä, sanotaan muutamissa kymmenissä sekunneissa, mitä siinä sitä peliaikaa on, niin kun se tiedetään kuitenkin se päärunko, että miten se menee, niin se pitää sitten joku vaikka hypätä joku kohtaus ihan johonkin toiseen, että se lähtee siitä niin kuin silleen se jouhevasti menemään sitten. Ja toivottavasti se menee siten, että se ei se ihminen huomaa sitä tuolla katsomossa, että hei, hänhän ei tiedä, kun hän ensimmäistä kertaa tulee sitä katsomaan, niin se pitää meidänkin osata silleen luovia oikeaan suuntaan, että no niin. Ja sitten vaan täällä väliajalla sitten, että no nyt muuten hypättiin jonnin verran tossa, että toivottavasti kukaan ei huomannut sitten. No tietysti äänen toistajallahan on teksti koko ajan, mitä hän seuraa sitten, että tulee äänet oikeaan aikaan. Että jos se nyt oikein tiukka paikka tulee, niin sitten se tulee äänen tuosta kopista isku sieltä, että millä lähdetään jatkamaan. Joo, me mietittiin tuossa, kun katsottiin se edellinen näytelmä sitten, että jos siltä soi vaikka ovikello tai soi puhelin, pitääkö se painaa nappia justiinsa silloin? Kyllä. Eli äänen toistajalla on koko ajan siellä, että mitä ääniraittaa pitää soittaa tässä välissä ja mitä tässä välissä. Että... Ja sitten sieltä tärähtää, mikä ääni milloinkin tarvittaa. Kyllä. Minkälaista on muuten käydä katsomassa kesäteatteria jossakin muualla tällainen kesäteatterin tekijänä? Pystyykö siihen keskittymään sillä ihan rennosti? No kyllähän siinä kattelee sitä ensinnäkin niitä kaikkia toteutuksia, niin kuin lavastukset, äänihommat, nämä tämmöiset. Ja kyllähän sitä kahtelee semmoisella tietynlaisella toisella silmällä, mutta
kyllä sitä ihan nauttii sitä esityksestäkin siinä suhteessa, että sieltä saa niitä vinkkejä ja sitten myös ehkä tulee semmoisia, että ehkä tuo olisi kannattanut toteuttaa jotenkin toisin. Kyllä, ja sitten taas toisaalta se on itselle semmoista oppia aina, että hakee sitten vähän siihen omaa näyttelijäuran kasvuun vinkkejä, että miten voi asioita tehdä ja mikä on hyvä juttu. Mutta kyllähän sitä katsoo ehkä vähän semmoisella kriittisemmällä silmällä kuitenkin niitä. Se ei ainoastaan sitten painotu siihen pelkkään näytelmään, että siinä kun ottaa huomioon kaikki nämä lipunmyynnit ja kahviohommat, jos tämmöiset on liikenteen ohjaukset, nämä tämmöistä niin kuin semmoisena kokonaisuutena kattelee. Sitä ainakin itse, miten se, niin kuin se paketti muodostuu siitä sitten. Ja totta kai sitä kautta tänne meille sitä vinkkiä, että mitä voidaan tehdä paremmin. Mihinkä suuntaan näkisitte, että Vuolijoen näyttämötaideyhdistys tai kesäteatteri ylipäänsä voisi olla tulevaisuudessa menossa? No kyllä minä toivon, että yhdistys meillä säilyy. Tietysti me on tietynlaista murroskautta tässä eletty, kun meidän perustajajäsenet on jäämässä pois. Vielä on muutamia matkassa sieltä ihan alkuajoilta, mutta hyö on jäämässä pois, että hyö on ollut semmoisia kantavia voimia, että totta kai niin kuin sitä uutta verta kaivataan. Että nyt on ollut ihana, että meillä on tullut takaisin, mitkä on aiemmin ollut meillä näyttelemässä, niin on tullut mukaan jälleen toimintaan. Ja sitten saatiin viime kesänä uusia, tai niin kuin edellisvuonna, että nyt olivat toista kesää matkassa. Mutta innokkaita harrastajia kyllä kaivattaisiin lisää. Niin, että painakaapa korvan taakse siellä, että jos pikkusenkaan tuntuu hinkua, niin ei muuta kuin luottamuksella vaan yhteyksiä meihin päin. Ja voin sanoa, että ei tarvitse välttämättä ihan heti päärooliin lähteä. Niin kuin allekirjoittanut, kun lähti tähän matkaan, tähän hommaan, niin oli heti tuolla päälauteilla sitten. Voidaan pienempikin rooli katsella siinä. Mutta tekijöitä tarvitaan. Kyllä. Ja jos on jostain niin kuin Kajaanin suunnalta, kun mekin tällä hetkellä asutaan Kontiomäessä, niin jos ei ole omaa autoa tai jotain tämmöistä, niin mehän aina Kajaanin läpi tullaan, niin ei muuta kuin ilmoittaa vaan, niin kyyvissähän pääsee. Se ei niin kuin ole ongelma, se kuskuu sitten tänne päin. Meilläkin tulee se 75 kilometriä suuntaansa tuossa, niin sanotaanko, että jonnin verran on ajan rallateltu tuossa. Tämä on Kainuun todellisuutta. Kyllä. Minkä takia kannattaa tulla kesäteatteriin, joko katsomaan tai mukaan harrastajaksi? No tietysti se, että mikä varmasti itse pitää tässä toiminnassa matkassa, että tämä on semmoinen oma toinen perhe, mikä täällä sitten on, että sitähän ollaan todella läheisiä. Ja kyllä me nyttenkin jo erontuskaa tunnettiin viimeisissä näytöksissä. Tiivistihän me ollaan yhdessä se kevät ja sanotaanko, että siellä toisten murheet ja ilot jaetaan, niin onhan se semmoinen sitten taas, sitten kun lähdetään eri teille. Niin tämähän ei ole ainoastaan tätä, että tässä tehdään tätä teatteria, vaan sitten mikä on meillä sitä ydinporukkaa siinä on, niin sitten pyritään aina jonkunnäköisiä reissuja tekemään. Kyllä. Ehkä jotain teatterihommaa tai konserttia johonkin lähdetään tai jonkun mukaisia reissuja tehdään tuossa sitten. Eli mitään rahallista korvaustahan me ei saada, että harrastuspohjalta ollaan, mutta totta kai sitten se tuotto, mitä me nyt vuodessa saadaan, niin ensinnäkin alueen ylläpitoon ja vuosikuluihin menneepi, mutta nimenomaan sitten, että halutaan sille omalle porukalle järjestää kaikkea. Että ollaan käyty nyt jo näytöskaupan aikaan käytiin kesäteatterivierailulla ja talvelle justiinsa, niin ollaan käyty sitten milloin missäkin katsomassa vaikka teatteria tai jossain konsertissa. Onko teillä sitten kuinka kauan ollut tätä Riihipihan kanssa yhteistyötä? Ymmärsin, että teillä on ollut valikoimassa myös tällainen kulttuuripaketti, missä on ollut museovierailua ja sitten tätä teatterinäytäntöä sitten samassa. Joo, ryhmille tämmöinen teatteripaketti. Se on nyt muutama vuoden meillä ollut käytössä tuossa, että on päässyt tutustumaan Riihipihaan ja tarvittaessa, jos ovat oppaan halunneet matkaan sinne, niin saaneet opastukseen ja ollut niittypirtissä ruokailut ja siihen vielä teatteriesitys päälle. Jees, eli tämä jos kauempaa kuunnellaan, niin tämä olisi loistava Vuolijoen reissun paikka sitten. Kyllä. Ja erityisesti ryhmät, tervetuloa. Toissa kesänä, niin kuin viime kesänä, niin silloinhan oli ryhmiä ihan. Kyllä, Riihipihapaketti oli erittäin suosittu silloin. Joo. Tänä vuonnahan meillä on vielä tämmöinen uusi kokeilu, eli me ollaan menossa mukaan tämmöiseen teatterikatselmukseen kuin Pohjoisen pöllyytys, ja se on tuolla Ylivieskassa tänä vuonna, niin sinne sitten haettiin mukaan, eli viime kesän näytelmällä laitettiin se sinne, ja sieltähän Raati sitten oli meidät valinnut yhdeksi osallistujaksi, ja me nyt sitten lokakuun puolessa välissä käydään Ylivieskassa mutka ja käydään esittämässä viime kesän näytelmä, ja
sitä nyt sitten ruvetaan vielä tässä lämmittelemään uudelleen. Että Se on siellä sisätilossa nyt tapahtuu, että meidän pitää hieman muokata muun muassa autoja, nyt ei sitten tule sinne. Niin hieman konseptia muuttaa siinä, että katsotaan mitä aikaiseksi saa, että ei muuta kuin tervetuloa sinnekin. Mistä voi löytää lisätietoa näistä teidän touhuista ja tästä pölläyksestäkin? se on Ylivieskan Yty-teatteri on ainakin mukana tätä toteuttamassa, että heidän kotisivullaan oli jo jonkin verran siitä tietoa, mutta markkinointi todennäköisesti nyt alkaa kesän jälkeen tässä niin enemmän, että myöskin sitten meidän Facebookista löytyy ja myöskin sitten kotisivuille laitetaan infoa lisää. Meitä on siellä 5 eri teatteria on esittämässä teattereita, että se perjantaista sunnuntaihin on tämmöinen intensiiviviikonloppu siellä kulttuuria. Jes. Onko teillä vielä jotakin terveisiä tai mitä minä olisin unohtanut kysyä? No tietysti se, että eihän pelkästään talkolaisia tarvita näyttämölle, vaan ihan muutenkin toimintaan. Kuka vaan kaipaa tämmöistä lepposaa harrastusta, niin liikenteenohjaajia tarvitaan näytöskauden aikana, makkaranpaistajia tarvitaan. Nyt meillä on ollut ihana, kun me on saatu osuuspankilta kesätyöseteleitä, että me ollaan saatu nuoria palkattua töihin. Eli nytkinhän meillä on useamman kesän ollut kahvi, jossa on ollut nuoria ja sitten lipunmyyntiin on saatu palkattua. Niin se on taas semmoinen mukava lisä ja toivottavasti sitä kautta sitten saadaan nuoria matkaan myöskin toimintaan. Niin, että he näkevät, että minkälainen tämä yhdistys on, minkälaista teatterin tekeminen on, niin Kyllä. Sitten löytyisi innostuneita. Kyllä. Ja niin kuin meilläkin on, että osa on sitten nimenomaan näitä, ketkä käypi liikenteen ohjauksessa, ovat mukana muuten toiminnassa, että rakennellaan lavasteita tai korjaillaan paikkoja tai on kahviossa hommissa. Että tämä on hyvin monipuolista kyllä. Tälle syksylle vielä pitäisi saada Hylykylän, eli tähän rakennukseen, niin uusi maalipinta aikaiseksi, että saadaan vähän, ei nyt niin kovin huomiota herättävällä maalipinnalla, mutta se, että se tähän miljööseen niin kuin sopii, niin sen puolesta tässä vielä talakkoillaan. Ja sitten alkaa seuraava näytelmän metsästys vai? No sitten se alkaa tässä vähitellen, että muutamia tekstejä on jo tuossa vähän, että pitäisi ruveta tekstit kahtelemaan lukkuun ja siitä se alkaa taas. Ja sitten pitää myös ajatella sitä, että mitä on ympäristökunnissa on sitten ja alueella on niin kuin esitetty, että ei välttämättä lähetä ihan sitten niin kuin niillä samoilla, jotain aina vähän niin kuin erilaista sitten ihmiselle tarjota. Ja kesäteatterihan pitäisi sen näytelmän olla ainakin allekirjoittaneen mielestä semmoista kevyttä humoripitoista, että ei silmien tarvitse vetistämään ruveta ihan semmoisella hyvällä fiiliksellä, että sitä on tuolla katsomon puolissakin hyvä katsella. Niin tämmöistä me aina pyritään tuossa katselemaan. Jees, eli näyttämötaideyhdistyksestä ja kesäteatteristahan saa lisätietoa ainakin teidän kotisivuilta. Kyllä. Ja sitten täältä Joka ikan tarinat kulttuuripolulta. Kyllä, siellä myöskin löytyy meidän pientä historiikkia ja totta kai sitten sähköpostilla saa ottaa yhteyttä ja saa soitellakin. Kiitoksia paljon Tiina ja Aki. Kiitos kun kuuntelit Joka ikan tarinat podcastia. Podcastia tekemässä on Riihipihamuseon säätiö, Vuolijoen maaseutuyhdistys, Vuolijoen näyttämötaideyhdistys, Käkilahden kyläseura, Villa Kaikenkirjava ja Säräisniemen museo- ja kotiseutuyhdistys. Meidän kaikkien kohteisiin pääsee tutustumaan digitaalisesti myös Joka ikan tarinat kulttuuripolulla. Sinne pääsee e-museopalvelussa älypuhelimella ja tietokoneella osoitteessa emuseo.fi/Joka ikka. Kulttuuripolku ja tämä podcast on toteutettu digitaalinen kulttuuripolku eteläisellä Oulujärvellä hankkeessa. Hanketta rahoittaa Oulujärvi Leader. Tervetuloa mukaan taas ensi jaksossa. Moi moi!